Jalkinen liike Stella, Tiia. No hei, täällä on Leena. Nyt on semmoinen tilanne, että haluaisin uudet sisäkengät. Olisiko sulla hyviä malleja näyttää mulle? Kyllä mä uskoisin, että löytyy, että mä ajattelin, että sulle voisi sopia semmoinen Podovelin sisäsandaalin, jos mä tuon sulle näyttämään. Joo, oikein hieno juttu. Tervetuloa. Kiitos, nähdään. Nähdään. Moikka Leena. Moi moi. Mä tuon sulle tämmöiset Podovelin kotikengät, niin katsotaan vähän, että miltä ne näyttää. Oi, ihana. Eli nämä on tämmöiset pestävät sisätossut, missä on täällä tarra pehmeä sisävuori, niin kokeillaan miltä se tuntuu sun jalkaassa. Joo. Kumpi? Nämä kengät on helppo säätää tarrojen avulla turvonneisiinkin jalkoihin. Lisäksi umpinainen kanta vähentää vanhuksen kaatumisen riskiä. Hyvältä tuntuu. Nämä ovat minun kenkäni. Hanki hyvää oloa jaloillesi meiltä Stellasta.